Tervetuloa esiintymään Markku Lohtander eli Perva Pertti. Moi. Moi Markku. Moi. Ihana tyyli. Niin jo. All right. Haluatko tuota niin... Oi, nyt tulee olemaan vaikeeta. Että. Oi, mä tiedän jo nyt. Sori, no niin, Chris. Tää alkanut vielä. Sori, Chris. Hei, hyvä nyt sulle. Nyt menee rahaa meiltä, nyt menee nyt rahaa. Riku on väsynyt. Hyvä. Pitäisikö meidän nyt heti aloittaa, niin sulla on paremmat saumat tienata kuin Riku on tuossa hysteerisessä tilassa. Ootko oikeasti valmis aloittaa? Minä? Joo. En, mutta antaa mennä vaan. No okay. Niin. Aika alkaa nyt. Häläpätti hämmää, kuva monta ämmää. Minä otan tämän Lieksasta Egyptin korvesta ja siellä se nappasi sen naapurin, sen Markku perkeekkele nappasi sen Pirkon, sen baarin pitäjä. Ja minä menin sinne niille kyllään ja sanoin, että onko se Markku kotona. Ei pitänyt olla. Ja siitä suoraan piirakoita syömään minä, että onko se... Ei, kun tässä on ollut järjen hiventä. Ei ole. Eihän tässä ole mitään järkeä tässä esityksessä. Osaanko mä kysyä, että keksit sä koko ajan ihan siinä tilanteessa? Mä nyt paljottu. Taikuri ei nyt paljottaa temppuja. No niin. Sulla on nyt huntti. Haluatko sä mennä viidelle huntille? Kyllä. No kokeillaan sitä toista minuuttia. Tuomaripöydän taakse semmoinen viesti, että niinku idea tässä on se, että tavallaan ihan pokkana. Aha. Joo. Että jos ai, tässä on semmoinen idea tässä ohjelmassa. No niin, pokerinaamat. Joo. No niin. Toinen minuutti. Alkaa nyt. No siitä niitä piirakoita syömään minä, että tuo on ihan Pirkon piirakan näköinen. Tuommoinen naurattaa, kun sulla on itselläsi tuommoinen pieni hilpeys niin kuin siinä pinnan alla koko ajan. Niin että Pirkon sellainen hilpeys itsellä siinä, niin sehän sitten tarttuu. Aika yksinkertaisilla nyt niin kuin tienataan, että 500 euroa piirakkavitsillä. Haluatko jatkaa 1000 eurolle? Kyllä. Kyllä. Hän sanoi kyllä.